Inkerin maa, sinä muistella saat heimoni lapsien vaikeita teitä. Aika ja maailma ahmivat meitä, mantereet vieraat ja kaukaiset maat. Kuitenkin kotimaa kanssamme on, vetä sen voima ja matkalle haastaa. Inkerin murre on kuolematon, ikuinen sävelmä Inkerin maasta. Talvinen sää, kehto lauluja soa, tuo liekkulauluja aurinko kesän. Muuraimen marjoja mättäelle suon, kultaista hunajaa mehiläispesän. Olet niin kaunis, en sanoja saa. Aina kun tavataan, mieleni leppyy. Ingermanlandia, Inkerin maa, kumpujen sinessä, koivu ja leppä. Ingermanlandia, Inkerin maa. Tämä on